Mä olen Meri ja mä olen täällä Muotoilijan kadulla kokkina. Päädyin tänne töihin kaverin kautta. Olen ollut aikaisemmin töissä Arabian peruskoululla ja sit mä oon joskus tuurannut toisissa ammattiopistoissa. Meidän koulu eroaa muista siinä, että täällä on vähän vähemmän asiakkaita. Päiväkeittiössä koostuu erilaisista työtehtävistä, muun muassa kahvilan hoidosta, lounaan valmistamisesta ja siivoamisesta. Aamulla mä laitan kahvilan, eli sinne keitellään kahvia ja teevettä ja sitten tehdään vähän sämpylöitä. Sitten mä teen pikkasen toimistohommia ja sen jälkeen mä alan valmistaa päivän lounasta. Ja iltapäivä menee siivotessa ja tiskatessa. Ruokailu suunnitellaan ja toteutetaan käyttämällä apuna Aromi-tuotanto-ohjausjärjestelmää. Kouluruoan valmistuksessa pitäisi noudattaa reseptiikkaa ja sitten ravintosisällöt pitäisi olla kunnossa ja sen lisäksi, että se täyttää tietyt ravintoarvot se ruoka. Kahvilatuotteista myydyin meillä on sämpylät tällä hetkellä. Meillä menee kahvia semmonen 5 litraa päivässä. Tässä työssä parasta on vaihtuvat työtehtävät ja se, että saa käyttää omaa luovuutta. Haastavinta tässä työpaikassa on se, että mä en voi tietää etukäteen kuinka monta syöjää meillä käy päivässä, niin sit se ruoan määrä on haastavin asia. Jos on joku 160 syöjää, on tosi kiire, ja jos on alle 100 syöjää, niin on se vähän hiljaisempaa. Mielestäni suosituin ruoka on kalapuikot ja perunamuusi. Ylimääräistä ruokaa menee bioon tosi vähäsen, eli muutama kilo päivässä. Meillä on töissä henkilökuntaa yleensä mä yksin, mutta sit jos meillä on enemmän asiakkaita, niin sit mulla on joku kaveri tiskaamassa. Tarviiks mun vielä puhua jotain?